Hei kaikki! Minun nimeni on Anneli Pauli ja toimin työelämäprofessorina Helsingin yliopiston ilmakehätieteiden keskuksessa. Tervetuloa oppimaan, mitä tiedämme ilmastonmuutoksesta ja sen vaikutuksista maapallon elämää ylläpitäviin elollisiin ja elottomiin systeemeihin. Ilmastonmuutoksella ja luonnon monimuotoisuudella on kohtalon yhteys. Ja tällä kaikella taas on yhteys meihin ihmisiin ja miten meidän sivilisaatiomme pärjää tulevaisuudessa. Usein kuulee iskulauseen Save the Planet. Minä sanoisin kuitenkin, että ilmastonmuutoksen torjunnassa on kyse pikemminkin ihmiskunnan pelastamisesta. Maapallo on vuosimiljardin aikana kokenut hyvin monenlaisia ilmastoja ja on niistä selvinnyt. Sukupuuttoja on seurannut ilman ihmistäkin ja aina on löytynyt uusi tasapaino, jossa eliöt ovat korvautuneet toisilla ja systeemit muuttuneet radikaalistikin. Mutta nämä muutokset maapallon ilmastossa ja elonkehässä ovat tapahtuneet tuhansien ja miljoonien vuosien aikana, mutta me nykyihmiset olemme aiheuttaneet isoja muutoksia systeemeissä vain kymmenien vuosien aikana. Ja tässä on se iso ero. Meidän pitäisi pystyä sopeuttamaan luonnontalous eli ekologia omaan talouteemme eli ekonomiaan nykyistä paljon paremmin. Luonnontaloudessahan aine kiertää. Osa aineista on kuitenkin vuosimiljoonien aikana poistunut eloperäisestä eli niin sanotusta lyhyestä kierrosta fossiloitumisen kautta. Hiiltäkin on poistunut aivan valtavat määrät. Tällä tavalla ovat syntyneet fossiiliset polttoaineemme, öljy, kaasu ja kivihiili. Myös turpeen hiili on jo osittain poistunut eloperäisestä kierrosta ja tässä suhteessa se muistuttaa fossiilista polttoainetta. Meidän sivilisaatiomme on syntynyt 12 000 vuotta sitten alkaneella holoseenikaudella, joka edelleen jatkuu. Meitä nykyään elättävät ekosysteemit ja elämä ovat sopeutuneet siihen hiilidioksidimäärään, mihin tasapaino asettui viimeisten vuosituhansien aikana. Ennen teollista vallankumousta 1880-luvun lopulla hiilidioksidin määrä oli melko vakio, eli noin 280 ppm. Toisin kuin luonnontalous, ihmisen nykytalous ei juurikaan perustu kiertoon, vaan on lineaarista. Tästä on seurannut useita ympäristöongelmia, muun muassa ilmastonmuutos. Ihminen on runsaassa vuosisadassa vapauttanut merkittävän määrän eloperäisestä kierrosta poistunutta hiiltä takaisin ilmakehään. Hiilidioksidipitoisuus oli vuoden 2020 toukokuussa peräti 417 ppm, riippumatta koronarajoituksista, jotka silloin olivat useimmissa maissa voimassa. Tämä pitoisuus on samaa suuruusluokkaa kuin oli plioseenikaudella 5,3–2,6 miljoonaa vuotta sitten. Tällöin ilmasto oli 2–4 astetta lämpimämpi kuin nykyään ja merenpinta paljon nykyistä korkeammalla. Jotkut tutkijat sanovatkin, että ollaan siirrytty antroposeenikaudelle, koska ihminen on horjuttanut merkittävästi holoseenikauden vakaata tilaa, johon ihmiskunnan elinehdot perustuvat. Ilmastonmuutoksen perusmekanismit on tunnettu jo yli 150 vuoden ajan. Vuonna 1859 Tyndall-niminen tutkija osoitti kasvihuoneilmiön olemassaolon ja nobelisti Arrhenius laski vuonna 1896, miten hiilidioksidipitoisuuden nousu ilmakehässä aiheuttaa lämpenemistä. Tämä on aivan puhdasta fysiikkaa, ei mitään oletuksia tai mallinnuksia. Lämpötilan nousua on onneksi hidastanut se, että noin puolet hiilidioksidista on imeytynyt kasvillisuuteen ja meriin. Mutta nyt alkaa merien mittakin täyttyä. Ne happamoituvat ja tästä seuraa monenlaisia ongelmia merieliöstölle ja kokonaisille ravintoketjuille ja siten yhä kasvavan ihmiskunnan ruokahuollolle. Näistä asioista ja monista muista ilmastonmuutokseen ja sen vaikutukseen liittyvistä mekanismeista ja kysymyksistä saatte rautaisannoksen osiossa 1. Ilmastonmuutos on siis koko ihmiskuntaa koskettava iso kysymys. Kukaan ei voi sanoa, että ei koske minua, eikä Suomessa kannata mitään tehdä, kun meitä on vain 5,5 miljoonaa, ja se ei tunnu missään. Entä jos joku Kiinan miljoonakaupunki sanoisi, että ei meidän tarvitse tehdä mitään, koska meidän kaupunkimme osuus on maapallon mitassa ihan pieni. Ja jokainen muu osa populaatio maailmassa voisi sanoa aivan saman. Muistakaamme, että kokonaisuuden muodostamme me kaikki. Meillä kehittyneissä maissa usein ajatellaan, että pahimpia kasvihuonekaasujen päästäjiä ovat nykyään muun muassa Kiina ja Intia. Absoluuttisina lukuina näin toki onkin, koska näiden väestöt ovat valtavat. Mutta tämä kuva kääntyy aivan päälailleen, kun katsotaan päästöjä henkilöä kohti.
Esimerkiksi USA:n kasvihuonepäästöt hiilidioksidiekvivalentteina henkilöä kohti vuodessa ovat 20 tonnia, Suomen tai Saksan noin 10, Kiinan noin 9 ja Intian noin 2. Ruotsin luku on 5, eli puolet Suomen luvusta. Niinpä voidaankin todeta, että kylmä ilmasto ja lämmityskustannukset eivät selitä Suomen korkeita päästöjä. Metsäiset maat, kuten Suomi, voivat kuitenkin vähentää kasvihuonekaasujen syntisäkistään sen, miten paljon niillä on hiilidioksidia kuluttavia nieluja. On muistettava myös se seikka, että historiallisesti länsimaat ovat suurimpia hiilidioksidin tuottajia, kun katsotaan kumulatiivisia päästöjä. Suurimmat kumulatiiviset päästöt ovat USA:lla ja EU:lla, joilla 1/4 kummallakin, ja 3. tulee Kiina 13% osuudella. Ja kun vielä otetaan huomioon se, että melkoinen osa meidän eurooppalaisten käyttämien tuotteiden ja palvelujen aiheuttamista päästöistä syntyy meidän omien rajojemme ulkopuolella, esimerkiksi juuri Kiinassa, näyttää asia vielä huonommalta meidän kannaltamme. Esimerkiksi Berliinin kaupungin kasvihuonepäästöistä puolet tuotetaan Saksan ulkopuolella. Me EU:ssa ylpeilemme sillä, että olemme onnistuneet irrottamaan talouskasvun ja kasvihuonekaasupäästöjen kasvun toisistaan. Mutta kuinka iso osa tästä johtuukaan siitä, että tuomme paljon materiaalia, tuotteita ja palveluita EUn ulkopuolelta kehittyvistä maista? Saamme ne sieltä halvemmalla, eikä meidän tarvitse kasvattaa omia päästölukujamme. Mutta ilmakehässämme olevat kasvihuonekaasut ovat meille kaikille yhteisiä, vaikuttavat meihin kaikkiin maapallolla. Niitä ei voi ulkoistaa muuta kuin tilastoissa. Ilmastonmuutosta on jo muutamien vuosien ja vuosikymmenien ajan pyritty suitsimaan kansainvälisin sopimuksin, mutta riittämättömin tuloksin toistaiseksi. Viimeisin ja lupaavin sopimus on Pariisin sopimus vuodelta 2015. Sen on ratifioinut tällä hetkellä lähes 200 maata. USA sen sijaan on hiljattain eronnut koko sopimuksesta, mutta liittynee siihen pian uudelleen. Pariisin sopimuksen tavoitteena on rajoittaa ilmaston lämpeneminen 2 asteeseen verrattuna esiteolliseen aikaan, mutta pyrkimys on rajoittaa nousu 1,5 asteeseen. Toimet, joihin Pariisin sopimuksen perusteella on nyt ryhdytty, toki mahdollistavat ilmastonmuutoksen hillinnän, mutta ne eivät vielä takaa, että tavoitteet todella saavutetaan. Nykytoimilla mennään kohti 3 asteen nousua, mikä merkitsee muun muassa viljasatojen vähenemistä, nälänhätää ja yhä lisääntyvää pakolaisuutta. Nykypäästöillä lämpötila nousee 1,5 astetta jo 10 vuodessa. On siis kiire luoda välittömästi hallitun muutoksen polku. Tarvitaan systeemitason muutoksia muun muassa energiajärjestelmissä. Muussa tapauksessa lämpeneminen jatkuu, valintamahdollisuutemme vähenevät ja joudutaan pakkotoimiin. Jos toimiin ryhdytään liian myöhään, alkaa itseään ruokkiva prosessi, jolloin esimerkiksi tundra sulaa ja vapautuu voimakasta kasvihuonekaasua eli metaania, jäätiköiden sulaminen nopeutuu, lumipeite vähenee ja kun vaaleapinta vähenee, yhä pienempi osa auringon säteilystä heijastuu takaisin avaruuteen, lämpötila nousee edelleen, sulaminen kiihtyy entisestäänkin, merivirrat muuttuvat, vesivarannot vähenevät ja niin edelleen. Energian käyttö teollisuudessa, liikenteessä, asumisessa ja maataloudessa on yksi suurimmista ilmastonmuutoksen ajureista. Siksi se onkin keskiössä, kun pohditaan, miten ilmastonmuutosta voidaan hillitä ja löytää ekologisesti, taloudellisesti ja yhteiskunnallisesti kestäviä ratkaisuja. Globaalista energiajärjestelmästä ja välttämättömästä systeemisestä muutoksesta kuulette osiossa 2 ja 3. Valitettavasti luonnon ekosysteemien kanssa ei voi neuvotella ja tehdä kompromisseja samalla tavalla kuin ihmisten kesken voidaan. Ilmakehän ja elonkehän prosessit noudattavat omia luonnonlakejaan. Me voimme kuitenkin toimia niin, että emme horjuta systeemiä liikaa ja saavuta niin sanottua keikahduspistettä ja sysää liikkeelle itseään ruokkivaa prosessia, jota ei voi enää pysäyttää. Hyvät ystävät, toivon, että tämä kurssi antaa teille eväitä ymmärtää, mistä ilmastonmuutoksessa on kysymys, erottaa faktat fiktiosta ja mielipiteistä sekä toimia omassa elämässänne ja työtehtävissänne siten, että voimme turvata tulevaisuutemme säilyttämällä maapallon elämää ylläpitävät prosessit. Ilmastonmuutos ja sen hillintä, kuten myös siihen sopeutuminen, koskevat kaikkia elämänalueita ja kaikkia sektoreita. Kurssin muutos kestävään suuntaan on vielä mahdollinen. Ratkaisujen avaimet ovat meidän omissa käsissämme, mutta tarvitsemme myös mielipideilmaston muutoksen, jotta päästään sanoista tekoihin. Kiitos ja antoisaa kurssia.